näissä vaaleissa puolueen kohtalo on eräällä tavalla veitsen terällä. Säilyykö se eduskunnassa lainkaan? Ja sen takia meillä kai on sitten Raimo Vistbacka täällä. Mä oon ollut 8 vuotta yksin eduskunnassa ja joka jumalan kerta näitä samoja juttuja heitetty jo silloin, kun mä olin 2 vaaleissa yksin. 8 vuotta yksin ollut eduskunnassa ja sama virta on veisattu joka kerta. Niin. Siis mehän olemme voimakkaasti nousussa, että teidän itse Yleisradion käyttämä Gallup on luvannut 2-kertaista kannatusta viime vaaleihin verrattuna. Me voitamme nämä vaalit kansan tuella, siitä on selvät merkit olemassa. Ja meillä on erittäin hyvä ehdokasasettelu kautta maan. Ei tässä mitään hätää ole. Päästetään kansa päättämään. Gallup on Gallup, mutta todellinen Gallup tulee vaalipäivänä. Hyvä on. Jos lähdetään nyt siitä sitten, että näin todella kävisi, niin mietitään, että miltä Suomi sitten näyttäisi. Me olemme pyytäneet 8 media-alan ammattikorkeakoululta näihin vaalitentteihin oppilailta näkemyksen, miltä kukin puolue heidän mielestään näyttää. Nuorilla on ollut täysin vapaat kädet toteuttaa, ideoida, suunnitella, pohtia, minkä näköinen tämä puolue heidän mielestään on. Ja seuraavassa sitten Kymenlaakson ammattikorkeakoulun mediaopiskelijoiden näkemys siitä, millainen Suomi on, kun perussuomalaiset saavat tyrät rytkäyttävän vaalivoiton. Lupaava alku. Uutisista hyvää iltaa. Perussuomalaisten ennätysmäistä vaalivoittoa juhlittiin eilen ympäri maata. Puolueen saavuttama äänimäärä on suurin eduskuntavaalien historiassa. Mäntän peruskoulun liikuntasali täyttyi eilen iloisesti yllättyneistä perussuomalaisten kannattajista. Aulassa on sitten kahvia ja pullaa. Perussuomalaisten vaalivoitto on aiheuttanut merkittäviä toimenpiteitä kautta maan. Suomen virallinen valuutta vaihtuu takaisin markaksi. Pankit vaihtavat euroja markoiksi huomisaamusta lähtien. Kansan keskuudessa hintojen äkillinen muutos on aiheuttanut hämmennystä. Se pääsee niin paljon tämä EU, niin näitä kaikki asioita, tämän Suomenkin asioita ohjaa liian paljon. Viime aikoina tosiaan tämä euroasia, niin se on mennyt aivan pyllylleen, koska hinnat ovat karanneet oikein huimasti. Passien väri vaihtuu punaisesta siniseksi. Passit tulee päällystää 12 markan hintaisella muovitaskulla vuoden loppuun mennessä. Pakolaisille myönnettäviä turvapaikkoja supistetaan kolmannekseen nykyisestä. Raja-asemilla ja lentokentillä käännytetään jatkossa kaikki muista EU-maista jo käännytetyt hakijat. Välillä on aika rankkoja päiviä ja kunnosta täytyy pitää huolta. Että joinain päivinä saattaa olla aika hankalia keissejä. Että... Ei! Tää on tätä. Suomessa astuu voimaan uusi pakolaisohjelma Maassa maan tavalla. Ohjelman tarkoituksena on tutustuttaa maahanmuuttajat suomalaiseen kulttuuriin. Perehdyttämiseen kuuluu pakolaiskeskuksissa jaettava Suomi-paketti. Paketti sisältää muun muassa saunavihdan, suukapulan, yksisuuntaisen Ruotsin risteilyn sekä himmelin. Nuorison asenteisiin ja hyvinvointiin pyritään vaikuttamaan entistä varhaisemmassa vaiheessa. Nuori perussuomi-metodi otetaan kokeiluun muutamissa pääkaupunkiseudun lastentarhoissa. Mustikanvarvun päiväkodissa uusi ohjelma on jo suunniteltu. No meillähän aloitetaan päivä ihan maailmalaululla ja sen jälkeen hiihdetään. Ja sitten loppupäivä menelkin käpylehmiä tehdessä ja paheksuessa EU:ta. Ja sitten uutisia ulkomailta.
Ja seuraavaksi loppuviikon sää. Torstaina sää on melko epävakaista. Perjantaina idänpuoleinen tuuli on uhkaavaa. Viikon lopuksi lännestä saapuu kireä rintama. Seuraavaksi myöhäisuutiset. Hyvää illanjatkoa. Tämä oli siis Kymenlaakson ammattikorkeakoulun mediaopiskelijoiden näkemys. Oliko tämä Suomi ihmiselle hyvä, Timo Soini? No kyllä, monessa suhteessa oli, että itsenäisyys ja itsemääräämisoikeus palautuu. Talouspolitiikka olisi omissa käsissä, perinteistä ja kulttuurista pidettäisiin huolta. Mutta oli siinä tietysti ylilyöntejäkin, niin kuin hyvässä insertissä aina on. Mutta perusviritys oli hyvä, että perussuomalaisuus on ihmiselle hyvä, koska se asettaa ihmisen rahan ja yhteiskunnan mahdin edelle. Oikein reipas ja hyvä. YK suosittaa, kuten tiedetään, että kehitysapu olisi 0,7% bruttokansantuotteista, ja sehän on tietysti mielestänne liikaa, mutta mikä olisi sopiva määrä? No, meillä nyt tätä kehitysapua on rahamääräisesti, euromääräisesti kasvatettu joka vuosi kymmenillä miljoonilla euroilla. Sanokaa prosentti. No, nyt ollaan siellä 0,45 kieppeillä, niin kyllä semmoinen 0,45 riittää. Tärkeintä ei ole joku PKT-arvo, vaan että apu menee perille. On tärkeämpi, että 0,5 menee perille, kun harkitsemattomasti lyödään rahaa sinne ja ei oikein pystytä kontrolloimaan, että minne se menee. Se on siis tämä nykyinen noin 700 miljoonaa. Joo, se kyllä erittäin hyvin riittää tällä hetkellä. Te sanotte, että avun antaminen korruptoituneille ja omaa kansansa sortaville hallituksille on lopetettava. Mainitkaa keille. No kyllä, jos me katsotaan esimerkiksi Tansania, Nicaragua, tällaisia, niin kyllä olisi ollut toivottavampaa, että siellä olisi enemmän tapahtunut kehitystä, mitä siellä on tapahtunut. Ja on täysin selvää, että ihmisiä pitää auttaa, mutta nyt hyvin monissa näissä maissa, niin nämä diktaattorit, jotka sortaa omaa kansansa, käyttävät järjestelmää hyväksi. Ja ei, kun katsomme kehitysavun perille menoa ja mit näiden maiden demokratiakehitystä, rahaa on kannettu sinne kymmeniä vuosia, mutta tulokset ovat olleet varsin vaatimattomia. Ihmisiä pitää auttaa, mutta kyllä myös kehitysapua on voitava kritisoida. Ja sellainen kehitysapu on ollut tehokasta, mikä on mennyt kirkon ja vapaaehtoistyöjärjestöjen kautta vuosikymmeniä perille. Sitä arvostan suuresti, mutta tämmöinen valtiovetoinen kehitysapu, niin sen tulokset eivät kovin häävit ole olleet. No, tästä voidaan olla montaa mieltä, mutta tehän vaaditte tämän kehitysavun muuttamista kriisiavuksi, jota jaettaisiin juuri sitten Punaisen Ristin tai Kirkon ulkomaanavun kautta. Nämä järjestöt työskentelevät myös maissa, joita te kutsutte gepardihattujen johtajiksi. Onko se väärin? YK ja sen järjestöt, kirkot ja nämä Punaiset Ristit, se on hyvä, että ihmisiä autetaan. Mutta ei pidä olla sinisilmäinen, että hyysätään näitä omaa kansansa sortavia diktaattoreja. Kyllä ne pitää saada pois. Vain siten tulee kestävä apu. Eiköhän Suomen apu ole pääasiassa mennyt hankkeille, eikä suinkaan hallituksille tai gepardihattu diktaattoreille, niin kuin te sanotte. Haluaisitteko mennä YK:n selittämään sitä, jos Suomi lopettaa tämän valtion antaman kehitysavun ja siirtyy pelkän kriisiavun antajaksi? Tehän arvostatte YK:ta noin muuten. Totta kai arvostamme, ja me olemme nyt olleet hyväksymässä määrätyn tason eduskunnassa Vistbackan kanssa. Emme näin suurta tasoa, sen mukaan mennään.